Mitäs Mirvalle kuuluu? Ei, nyt isot kanssa on Jyväskylässä. Ai jaa. Ammuttiin uusi sänkä, niin se kävi hakemassa. Opiskeliko se Mirva nyt? Joo, se on siellä. Pitää mitä työkin. Niin, Tradenon. Joo. Se on vissiin menossa tuonne Salopalvelun puolelle. Joo. Ei ole ehkä ihan niin ulospäin suuntaan niin henkilö. Oikein! Tuki siihen!